ollaan ostettu mulle uudet kengät. Eikö se olekin hienosti sijoittu? Äiti osti mulle tämmöset kengät, niin mä ostin tämmöset Hello Kitty-nauhat. Ollaan siis tällä hetkellä mökillä. Meidän mökki on aika lähellä meidän kotia. Sitten kun tää mökki on valmis, niin tätä siis vielä remontoidaan. Niin sit kun tää mökki on valmis, niin mä esittelen teille. Mä voin nyt vähän esitellä, mutta ei ihan kaikkea. Tässä on meidän kaunis telkkari. Tää oli ennen mun veljen huoneessa. Ja joo, ihan normi. Ja sitten kattokaa. Tää aukeaa tälle. Siellä on johtaja. Ja aukeaa silleen, tässä on tämmönen juttu. Tää oli aika hieno. Sitten meillä on tää sama matto kotona, mutta se on paljon isompi. Tämmönen miniversio. Ja äiti jotain tekee siellä. Se leikkaa jotain, en tiedä mitä. Ja mun takki. Ja kattokaa miten hienot taulut. Wow! Tää on hieno tää mökki, mä oon niin intoissa. Iskä tekee jotain. Mitä? Mä en osaa puhua enää. Se silleen laittaa tasaiseksi. Teko kukat! Tää on siis ollut mun iskän YouTube-kanava ja on vieläkin. Ja mä oon... mulla loppuu akku. Oh no! Mä oon siis Oona. Ja mun iskä on tehnyt kauan sitten tänne videoita. Ja mä oon siis 11. Nice. Noin ihan parempaa asentoa. En mennytkään, tää olikin huonompi. Siis... Niin, mä ollaan mökillä. Me tilattiin vaatteita, niin mä voin esitellä ainakin omat vaatteet sitten joskus teille. Koska ne ei ole vielä tullut. Koska ne tilattiin aika vasta. Tai no ei sitten. Sitten mä täytän kohta 12. Yeah! Niin sitten kun mä täytän 12, niin mä voin tehdä jotain vähän synttärivlogia ja semmoista. Ja tää ei oo siis mun oma YouTube-kanava, tää on iskän. Tykätkää videosta, jakakaa tätä videoa ja tilaa kanava. Yeah! Nähdään seuraavassa videossa. Hei!